Kuten näette, mun ensimmäinen työpäivä Kikaavissa. Tulkaa mukaan. Jyrki pistää teille kovat työpäivää. Tulkaa. Moro! Joo. Mä olisin ihan Kana King spesiaali. King speciali? Joo. Sipseli mun vai? Ei kun Kana Kingi. Okei. No pistetään. Maksatko kortilla? Totta kai. No niin, pistää summaa. No niin. Mitä? Kyllä. Mikä toi summa on? Tämä on Jyrki special summa, hirmuva summa. ei. Perro annos on valmiina, tulkaa hakemaan. Sun pitänyt tuoda se. Ei, sun pitää tulla hakemaan, kun mä oon... Haepa nyt. Mikä tää on? Matka verran maista, siis se on todella hyvä. 5/5. Tää annos meni ehdottomasti alt, kun mä suosittelin jätkel. Tulkaa syömään tätä. Se on moro sits.